Tämä on Pärssisen Minna, Sastamalan Mouhijärveltä, nimenomaan Mouhijärveltä. Taksina pyöritellyt rattia 2007 lähtien ja nyt sitten vajaan vuoden verran kahdella autolla. Taksialan uudistus ja taikka mullistus on ollut siinä moneen otteeseen matkan varrella, mutta pyrin osaltani sitä vanhan ajan luotettavaa taksia markkinoimaan ihmisille ja käyttäydyn sen mukaisesti. Taksialla tätä nykyään on pitkälti yhteiskunnan maksamia kuljetuksia niin sote- kuin Kela-puolelta, että eipä täällä juuri niitä baarissa kävijöitä enää viikonloppuisin ole. Taksiala on mielestäni mukavaa, enkä yhtään ainoata päivää vaihtaisi pois. Asiakkaat on ihan huippuja ja autokki on pelannut suurin piirtein ja asiakkaatkin toivottavasti on ollut tyytyväisiä. Yhdistysaktiivina ollut aina. Koen sen, että joukossa on voimaa. Pohjoisen ammattiautoilijoissa ollut jo pian kohta 20 vuotta. Ja sitten toi taksiala on vetänyt puoleensa Taksiliiton liittovaltuustossa tätä nykyään toista kautta. Ja Hämeen taksiyrittäjissä toimin aktiivisesti mukana. Yrittäjäyhdistykseen kuuluminen on ollut aina itsestäänselvyys. Niin kauan kun olen yrittäjänä ollut, niin myös yrittäjien jäsenenä myös. Kiitoksia. Kiitoksia tästä tulevasta arvonimestä. Vai mikähän se nyt on, vuoden yrittäjän tittelistä. Olen tosi kiitollinen ja tosi otettu ja toivon, että pystyn kaikkia jatkossa palvelemaan samalla lailla kuin tähänkin asti.